Ja nyt on sitten aika lukea vaikka yksi kuuntelijakirje. Näitä kirjeitä tänne on tullut taas melkoisesti, eli nimimerkki Pipelo kuin Tupelo kirjoittaa. Olen vähän yli 30 mieshenkilö Helsingistä ja minua on jo pidempään vaivannut ongelma navan alapuolella. Joku ehkä sanoisi, tai on jo sanonutkin, ettei päätään kannattaisi vaivata tuollaisilla pikkuasioilla, vaikka kyseessä entisen naisystäväni mielestä olikin pikkuasia ja pikkujuttu, niin itse olen kuitenkin pakotettu elämään tällaisilla eväillä. Eli mitä tehdä, kun kivan ravintolaillan jälkeen saa mukaansa kämpille mukavan tuntuisen naisihmisen, joka kesken lemmen leikkien ja esivalmistelujen purskahtaa hysteeriseen nauruun ja saa vaivoin naurun sijasta sanotuksi jotain sen suuntaista kuin peukalopotti ja piiperöinen tai milli vanilli. Olen muuten suhtkoht sujuvan oloinen ja hyvä tuloinen, joten tällainen kohtelu alkaa jo käydä itse tunnolle. Kenties teillä olisi jokin vinkki tai vippaskonsti tällaiselle alamittaiselle pipettipoitsulle. Tilanne alkaa jo olla sietämätön. Näin siis nimimerkki Pipelo kuin Tupelo. Ja meillä on seuraava puhelu taas tulossa. Mitä vinkkejä tai vippaskonsteja siellä mahtaa olla tarjolla tälle millimetripetrille? Täällä puhuu erikois-Erik, eli Elton John Holmes. Tai se on vähän niin kuin lempinimi mulla tuolla naismarkkinoilla. Minä melkein arvasin sen. Mistä päin sinä erikois-Elton John Holmes soittelet? Se nimittäin tuntuu aina kovasti kiinnostavan muita kuuntelijoita. No, mä oon nyt täällä Espoossa. Tosin mä asun kyllä stadissa, eli mä oon stadin jätkä henkeä ja vereä. Tai mun mielestä on hienoa tiirailla typyköitä siellä stadissa ja sit tyynesti kellistää ne alle, vaikka nyt sitten auton takapenkillä tai vaikka tavaratilassa. Niin kuin mulla on joskus käynyt. No niin, eli olet harrastanut niitä sisään- ja ulostemppuja auton peräkontissa. No, näinkin mulle on tapahtunut. Mulla on vähän isompi eurooppalainen henkilöauto, että sikäli siellä nyt ei ole tullut edes ahtaan paikan kammoa. Mitä nyt tytöllä oli aika tiukat paikat. No, tietysti. Niin kuin muillakin, ketä mä oon kiksautellut. No minkälaisia vinkkejä sinulla olisi tälle äskeisen kirjeen lähestulkoon epätoivoiselle kirjoittajalle, joka oli huolissaan meisselinsä mitoista? No, mulla ei ole itsellä ollut ikinä mitään huolia, että sikäli mun on vähän vaikea antaa mitään neuvoja. Eikö niitä ole kaikkia tukia ja jatkokappaleita tai joitain kierrettäviä holkkeja? Niin. Ja sitten tietysti mä voin suositella sormipeliä, mitä munkin on joskus pakko naisten kanssa harrastaa, ettei tuu rikottua paikkoja. No minä toivon, että se äskeisen kirjeen kirjoittaja nimimerkki Pipelo kuin Tupelo kuuntelee tätä lähetystä ja ottaa näistä sinun vinkeistäsi vaarin. Mä olisin tässä yhteydessä vielä halunnut mainostaa yhtä tämän kesän huipputapahtumaa. Nimittäin Mäntsälässä ja Keravalla järjestetään tänä viikonloppuna kansainvälinen taunustapahtuma. Jaha. Eli siellä on kaikkea kivaa ohjelmaa tarjolla kaikille autoilusta kiinnostuneilla. Mutterirata ja taunusviesti ja yli 10 kilometriä pitkä taunusparaati. Eli mahtavaa. Tervetuloa vaan kaikki mukaan. No niin. Mä oon itse mukana järjestelytoimikunnassa ja se 74 kisapirssi numero 69, lehtivihreä metallihotoväri ja erikoisleveät vanteet on mun. No niin, näin tuli sitten mainostettua taas yhtä tämän kesän kesätapahtumaa täällä kotimaassa. Palatakseni vielä tuon äskeisen soittajan stadin kundi Elton John Holmesin ajotyyliin, niin itse ilman korttia siinä kuljettajan vieressä istuvana matkakumppanina tuollaiset puheet holtittomuudesta tuolla maan teillä kuulostavat lähestulkoon pöyristyttäviltä. Eli pyritään nyt kaikki automerkeistä tai melan pituudesta riippumatta ottamaan ne toiset ihmiset myöskin huomioon. Sekä siellä tien päällä että peiton alla, eikö niin? Sillä yhteispelillä se on ennenkin sujunut ja me otamme